Mä olen päätoiminen työsuojeluvaltuutettu ISS:llä ja toimin tässä pääkaupunkiseudulla. Ja edustan noin 3500 tässä pääkaupunkiseudulla. Ja siitä on yli 500 EU:n ulkopuolisia henkilöitä, että hyvin, hyvin monisäikeistä porukkaa on talossa. Ja ongelmia on talossa aika lailla, kun ottaa huomioon, että eletään aika kovaa aikaa, että YT-peli on käynnissä joka yrityksessä ja muutoksia tulee koko aika ja niiden kanssa joutuu elämään. Ja milloin aloitin koulutusneuvojana, niin 2010 niissä ensimmäisiä, mitä silloin alussa lähti käyntiin, niin olin Turun ryhmässä ja sitten Riihimäen porukassa kävin sen viimeisen koulutuspäivän ja halusin lähteä hakemaan tietoa, neuvoa, oppia, keinoja, miten pystyy auttamaan ihmisiä, jotka joutuvat siihen tilanteeseen, että elämänmuutokset ovat edessä ja niitä ongelmia pystyy sitten auttamaan, että jos joutuu lähteä kouluttamaan uusille urille itsensä, jos ei alalta löydy töitä. Joo, koulutusneuvojana mä olen hyödyntänyt oppeja, taitoja, tietoja, mitä mulle on annettu niin ihmisten kanssa, kun on ollut tilanteita, että on joko irtisanottu tai työt on loppunut, niin on hakeuduttu uusille urille tai toiselle alalle. Ja se, että sieltä aika usein on jopa löytynyt näitä uusia ajatuksia ja uusia aloja. Ja mikä antoisinta on, niin on tullut sellaisia positiivisia palautteita, että ihmiset on uskaltanut lähteä liikkeelle. Että kun tuntuu, että kun YT pyörii, niin ihmiset roikkuu niin kuin löysässä hirressä ja ei ole uskaltanut sitten irtautua siitä työstä. Ja sitten kun on tukenut heitä, niin ovat tulleet iloisena kertomaan, kuinka on ollut hyvä juttu, että on uskaltautunut lähteä liikkeelle ja hakenut uusille alalle. Esimerkiksi eräs henkilö niin oli kiinteistöpuolen hommissa ja lähti tiedotuspuolelle ihan toiselle alalle. Ja hän on elämässä tällä hetkellä erittäin tyytyväinen. Se kantaa ja jaksaa antaa voimia, että pääsee uusiin haasteisiin mukaan. Työnantaja on suhtautunut hyvin positiivisesti tähän hankkeeseen. Silloin kun mä läksin tähän, niin sain osallistua koulutukseen työajalla ja on positiivisesti auttanut myöskin. Ja mitä työtoverit on suhtautunut tähän, niin he ovat tulleet kysymään neuvoa monessa tapauksessa, että miten toimitaan, sulla on tietoa, kuinka mennään, ei mistä haetaan apua, mistä löytyy niitä kanavia. Ja monta kertaa on ratkaisu löytynyt paljon helpommin, kun on ollut se oppi ja tietotaito. Ja toivoisinkin, että pystyttäisiin tätä projektia jatkamaan ja todella työsuojeluvaltuutetun ja pääluottamusmiehen rinnalle saataisiin koulutusneuvoja oma paikka ja saataisiin hommat pyörimään niin, että näistä vaikeista tilanteista päästäisiin hyvin helpommin.